Moi, päivä. Minä olen Chiu Vuhung. Olen kotoisin Vietnamista. Tervetuloa jatkamaan suomen kieliopiskelua. Joskus yksi sana on hyvin tärkeä. Kaunis, pieni sana, kuten Suomessa sanotaan, on anteeksi. Sanotaan, että suomalainen ei osaa pyytää anteeksi, vai osaako? Oi, anteeksi. Ei se mitään. Anteeksi, pääsenkö tästä? Olkaa hyvä vain. Anteeksi, saanko häiritä? Tässä on tämä faksi. Se tuli juuri. Selvä, kiitos. Tätähän on odotettu. Hei, anteeksi, että mä sanoin eilen niin tyhmästi. Mä olin niin väsynyt. Ei se mitään. Saat anteeksi. Mennäänkö syömään? Mennään. Kyllä, suomalainen osaa pyytää anteeksi, mutta ei tee sitä yhtä helpoksi tai yhtä usein kuin muissa kulttuureissa. Tämä sana siis hiukan vaikea suomalaisille, mutta se on hyvä sana opetella. Anteeksi. Anteeksi. Ei se mitään. Anteeksi. Olkaa hyvä vain. Anteeksi, saanko häiritä? Tiedättekö muuten, mikä täällä Suomessa on todella hyvä? Kahvi? No joo, jos se on tuoreetta. Mutta todella hyvä on suomalainen pulla ja suomalainen leipä. Jami. Moi. Saanko yhden korvapusti? Voi ihana korvapusti. Korvapustin on tämä iso herkullinen pula. Vaikka Suomessa ilmasto on kova, viljaa on viljelty jo monta vuosisataa. Ennen kuin talo lämmitettiin, leivottiin leipä uunin jälkilämmössä. Leipää leivottiin joka viikko, varsinkin Itä-Suomessa. Niinpä pehmeää leipää oli aina tarjolla. Länsi-Suomessa taas leivottiin suuri määrä kerralla, 2 kertaa vuodessa. Leivät kuivattiin tuvan katossa. Ne säilyivät pitkään. Länsi-Suomessa syötiinkin usein kovaa leipää. Suomessa on 4 viljalajia. Ohra, kaura, vehnä, ruis. Samat viljalajit on tunnettu jo 1000 vuotta. Ohra on viljalajeista vanhin. Ohraleipää on Suomessa leivottu jo esihistoriallisen ajan lopulla. Ruis on viljalajeista nuorin. Ruisleipä onkin Suomen erikoisuus. Ruisleipää leivotaan koko maassa. Ruisleipä voi olla hapanleipää. Esimerkiksi limppua, hapanlimppua. Suomalaiset rakastavat myös pullaa. Pulla on makeaa. Se tehdään vehnästä. Vehnäpullat ja pitkot olivat ennen vanhaan harvinaista herkkua. Niitä leivottiin vain pitoihin, siis juhliin, juhannuksena ja jouluna. Vehnäleipätaikinasta valmistettiin erilaisia pullia ja pitkoja.
Korvapuusti on edelleen suosittu vehnäleivonnainen. Mikä maistuukaan hyvän pullan kanssa parhaiten? Tietysti kahvi. Pullakahvit. Siinä supisuomalainen tapa nauttia elämästä. Suomessa on helppo matkustaa junalla. Junayhteydet ovat hyvät. Junalla matkustaminen ei ole niin kallista kuin muualla Euroopassa. Suomessa junaliikennettä hoitaa VR, valtion rautatiet. Junat lähtevät rautatieasemalta. Anteeksi, missä on rautatieasema? Rautatieasema. Seuraavasta kulmasta oikealle. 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 Se on ihan tuossa lähellä. Kiitoksia. Ole hyvä. Hei, anteeksi. Missä rautatieasema on? Heti seuraavasta kulmasta oikealle. Joo. Siis seuraava kulma oikealle. Kiitos. Rautatieasema. Kuopion rautatieasema. Kotkan juna. Tämä juna lähtee Kotkaan. Tämä on Helsingin rautatieasema. Rovaniemi, Oulu. Tampere, Seinäjoki. Rovaniemen juna. Tämä juna menee Rovaniemelle, Tampereen ja Oulun kautta. Kontiomäki, Kouvola, Kuopio. Kuopion juna. Tämä juna menee Kuopioon. Anteeksi, paljonko kello on? Kello on 9. 9. Mutta eikö me kohta tulla Helsinkiin? Ei. Tuloaika Helsinkiin on kello 10. Ai niin, kello 10. Aika vaan menee niin hitaasti. Anteeksi, paljonko kello on? Se on 9:30. Oho, niin paljon jo. Kyllä. Kiitoksia. Kiitos. Paljonko kello on? Mitä kello on? Kello on 9. Kello on 9:30. Puoli 10. Kellon aikoja varten on hyvä osata lukusana 1, 2, 3, 4, 5. Yksi, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Anteeksi, paljonko kello on? Kello on 9. 9. Juna lähtee. Juna Turkuun lähtee kello 9:15. 9:15. Seuraava juna Turkuun lähtee kello 11:17. Turku, Rovaniemi, Oulu, Tampere, Seinäjoki. Juna Tampereelle lähtee kello 10:06. Seinäjoella on vaihto Vaasan junaan. Mihin aikaan lähtee juna Vaasaan? Katsotaan. Seuraava lähtee kello 10:06. 10:06. Joo, eli 10:06 ja Seinäjoella vaihto.
Hei, koska se äidin juna tulee? No 10. Tasan kello 10. Mitä kello on? 5 vaille. Nyt tuli Apua. kiire. Harin kello on jäljessä. Kello ei ole 5 vaille, vaan kello on jo 10. Tiinan äidin juna tulee tasan 10. Mihin aikaan lähtee juna Vaasaan? Koska äidin juna tulee? Koska? Milloin? Mihin aikaan? Kello 10. 10. No mutta siinähän se äiti onkin. No hei äiti. Hei Tiina. Mukava, kun pääsitte tulemaan vastaan. Hei Harri. Hei. No oliko mukava matka? Oli. Mukava olla taas Helsingissä. No mitäs tää teille päin kuuluu? No kotiin kuuluu aina hyvää. No, lähdetäänkö? Lähdetään. No. Tuomas. Moi, minä täällä. No moi. Kuule, nähdäänkö 10? Kello on nyt 5 vaille. Ehdit sä? Vai nähdäänkö 10:30? Ei, kyllä mä ehdin. Nähdään 10 tasan siellä kahvilassa. Okei, hyvä. Moikka. Moi moi. Ehtiä. Ehditkö sinä? Puhekielessä. Ehdiksä? Ehditsä? Kyllä minä ehdin. Puhekielessä. Mä ehdin. Mä ehin. Mihin aikaan se palaveri alkaa? 10. 10. Selvä, ehdin soittaa vielä pari puhelua. Kello on jo 10. Kyllä sinun täytyy jo mennä. Ja seuraava palaveri alkaa 11:30. Minun kelloni on 5 vaille. Oho, kello on jo 10. No, lähdetään sitten. Ja 11:30 on seuraava palaveri. Joo, 11:30. Älä unohda. Ennen. Tuomas, moi. Moi. Kiva, että sä ehdit tulla. Joo, mulla on kyllä palaverit töissä 12, mutta on meillä aikaa ennen sitä. Se asunto on muuten tosi hieno. On vai? Hei, paljonko kello? 5:10. 5 yli mitä? 5:10. Oho, onko Markku täällä? Ei, Markulla on tapaaminen. 10. Hän lähti jo. No, ei voi mitään. Terve. Markulla on tapaaminen kello 10. Palaveri alkaa kello 10. Kello on jo 5:10. Markku on myöhässä. Kello on 10:10. Kello on 5:10. Tai kello on 5:10. 5:05. Kello on 10. Tasan 10. Kello on 5:10. Tai 5:05. 5:05. Mihin aikaan palaveri alkaa? Palaveri alkaa kello 10. Seuraava palaveri on 11:30. 11:30. 11:30. Terve. Hei. Mihin aikaan seuraava juna Tampereelle lähtee? Katsotaan. 10:06, mutta et saa taida siihen ehtiä, että 10:19 sitten seuraava. 10:19. Selvä. Minä otan siihen lipun. Juna Tampereelle. Tampereen juna. Juna Vaasaan. Vaasan juna. Anteeksi, voitteko sanoa, mistä junat Vaasaan lähtee? Raiteelta 3. Kiitos.
Anteeksi, voitteko sanoa, mistä Vaasan juna lähtee? Mistä? Raiteelta 3. Raide 3. Milloin? Koska? Mihin aikaan? Mihin aikaan lähtee seuraava juna Tampereelle? Mihin aikaan seuraava juna Tampereelle lähtee? Se lähtee 10:19. 19 yli 10. Terve. Hei. Mihin aikaan seuraava juna Tampereelle lähtee? Katsotaan. 10.06, mutta et saa taida siihen ehtiä, että 10.19 sitten seuraava. 10.19. Selvä. Minä otan siihen lipun. Lähtevät junat. Rovaniemi, Oulu, Tampere, Seinäjoki, Joensuu, Kouvola, Imatra. Pikajuna 51 Tampereelle, Seinäjoelle, Ouluun ja Rovaniemelle kello 10.06 lähtee raiteelta 3. Mistä Ismon juna lähtee? Juna lähtee raiteelta 3. Tämä on raide 3. Ismo on matkalla Vaasaan. Seinäjoella on vaihto. Ismo vaihtaa junaa Seinäjoella. Jos ei halua matkustaa junalla, voi myös matkustaa bussilla, eli linja-autolla. Bussi on mukava ja nopea tapa matkustaa. Bussit lähtevät linja-autoasemalta tai bussipysäkiltä. Anteeksi, voisitteko sanoa, missä on linja-autoasema? Eli ovesta ulos, vasemmalle. Vasemmalle. Jatkatte eteenpäin ja seuraavasta kulmasta oikealle. Oikealle. Siis ensin vasemmalle, suoraan ja seuraavasta kulmasta oikealle. Kyllä. Kiitos. Kiitos. Missä on linja-autoasema? Ensin suoraan eteenpäin. Seuraavasta kulmasta oikealle. Ja sitten vasemmalle. Menette ensin suoraan eteenpäin ja käännytte seuraavasta kulmasta oikealle. Ja sitten vasemmalle. Suoraan. Oikealle. Vasemmalle. Jos liikkuu Helsingissä ja tarvitsee tietoa busseista, täällä on linja-autoasemalla on matkahuolto, joista voi kysyä aikatauluja busseista, jotka menevät muualla kuin Helsinkiin. Päivää. Päivää. Mistä lähtee bussi Turkuun? Turun bussit lähtee tuolta sisäpihalta, laiturit 24 ja 25. Kiitos. Kiitos, hei. Linja-autoasema. Bussi Turkuun. Bussi Turkuun. Linja-auto Turkuun. Laituri 24 ja 25. Bussi lähtee laiturilta 24 tai 25. Bussi Turkuun lähtee laiturilta 25. Anteeksi, pääsekö tällä bussilla Turkuun? Kyllä pääsee. Kiitos. Tämä bussi menee Turkuun ja tällä bussilla pääsee myös Saloon. Mistä menee bussi Turkuun? Mistä lähtee bussi Turkuun?
laiturilta 24 ja 25. Mihin tämä bussi menee? Meneekö tämä bussi Turkuun? Pääseekö tällä bussilla Turkuun? Tällä bussilla pääsee Turkuun. Helsingin sisäinen liikenne. Liikenneyhteydet Helsingin sisällä. Helsingin linjoista voi kysyä HKL:n eli Helsingin kaupungin liikennelaitoksen infopisteestä asematunnelissa. HKL antaa informaatiota kulkuyhteyksistä, siis busseista, raitiovaunuista, lähijunista ja metrosta. Seutuliikenne tarkoittaa Helsingin seutua, pääkaupunkiseudun busseja ja junia. Helsinki, Vantaa ja Espoo ovat pääkaupunkiseutua. Päivää. Päivää. Mikä bussi menee Tapiolaan, siis Tapiolan keskustaan? Tapiolaan menee bussi numero 104. Entä millä raitiovaunulla pääsee Pasilaan? Pasilaan pääsee raitiovaunulla numero 7, A ja B. Ne menevät samaa reittiä, mutta eri suuntaan. A ja B. Sama reittiä, mutta eri suuntaan. Kyllä. Entä millä pääsee Vuosaariin? Millä bussilla tai junalla? Vuosaareen pääsee metrolla. Ai, metrolla. Kyllä. Kiitoksia. Kiitos. Millä pääsee? Millä bussilla? Millä junalla? Millä raitiovaunulla? Raitiovaunulla 7 eli 7 pääsee Pasilaan. Raitiovaunu 7A ja 7B. Pasilaan pääsee raitiovaunulla. Pasila on Helsingissä. Pasilassa on rautatieasema. Minä menen Hyvinkäälle. Hyvinkää on pieni kaupunki, noin 50 kilometriä Helsingistä. Hyvinkäälle pääsee Helsingistä junalla, R-junalla tai H-junalla. Helsingin asemalta tai tältä Pasila-asemalta. Hyvä matka ja nähdään. Hän ajaa itse. Minua vähän pelottaa. Kyllä, Elina pärjää, varmasti pärjää. Jouko, kaada Irjalle. Kiitos. Elina matkustaa paljon. Niin, nythän minun ei tarvitse lähettää enää ruisleipää postipaketissa. Siis mitä? Meillä oli semmoinen tapa. Harmittaa. No mikä? No kun minä toivoin, että hän jää tänne meidän lähelle ja perustaa perheen ja tekee vihdoinkin lapsia. Missä se nyt on tuossa? Miksi sinun muuten pitää mennä autolla? Minun pitää käydä Tukussa. Minä menen autolla ja otan muutaman tavaran mukaan ja loput tulevat muuttofirman kautta.
Minun pitää kuitenkin hoitaa pari asiaa matkalla. Mm-hmm. Missä sinun pitää käydä? Hartolassa. Hartolassa. No sitten sinä ajat tästä näin. Nelostietä? Joo. Niin, koska sinun täytyy käydä Hartolassa. Niin. Niin, Nelostietä. Ole hyvä. Kiitos. Tule, Kef. Kefi saa jäädä tänne. Ajahan varovasti. Ajan varmasti varovasti. Ja soitat, kun pääset Kuopioon. Soitan. No niin. Hei hei. Hei. Nelostietä, kun ajat Kuopioon, niin ensin ajat Lahden ohi Heinolaan. Heinolan jälkeen käännyt vasemmalle. Vasemmalle. Ja sitten 20 kilometriä ennen Jyväskylää Toivakan kohdalla käännyt oikealle. Kiitos, isä. Hyvää matkaa. Mm. 20 kilometriä ennen Jyväskylää oikealle Toivakan tien risteyksestä. Missähän mä nyt oon? Hetkinen. Tässä. Voi, Elinalta unohtui tämä liina. No kyllä se sen saa, kun tulee käymään. Tarviiko minua enää kukaan? Voi. Kyllä tarvii. Tämäkin vielä. Kelepaako apu? Kyllä kelpaa. No, katsotaan. Ei se käynnisty. Odotas, minä soitan apua. Terve, Kalle. Täällä on Paku tien varressa. Ei käynnisty. Selvä, odotas.